Me ei tarvita prototyyppiä. Tämä on usein semmoinen ajatus, mikä tulee asiakkaalta, että kyllä me tässäkin tiedetään, mitä me halutaan. Me tiedetään, miten sen pitäisi toimia, että sinne tulee tämmöiset ja tämmöiset jutut. Mikä prototyypin hyöty sitten oikeasti on? No, siinä on kaksi isoa juttua. Toinen on se, että jos meillä olisi vaikka tekstimuotoinen määritelmä siitä, että mitä me halutaan, miten se palvelu toimisi. Jos mä luen sen, sä luet sen, meillä on heti omassa päissämme erilaiset ajatukset, että miltä se näyttää, miten se toimii. Eli prototyyppi, visuaalinen prototyyppi toimii myös kommunikaatiotyökaluna. Se on tosi tärkeä juttu ja se vähentää ohjelmistoprojektien riskiä huomattavasti. Toinen on sitten se, että se alkaa tulemaan lähemmäksi sitä todellisuutta. Käytännössä kaikissa projekteissa, missä mä oon ollut, siinä vaiheessa kun ensimmäinen versio annetaan vaikka jollekin managementille sille, että he pääsee sitä klikkailemaan, tulee ideoita lisää sen takia, vaikka he olisivat lukenut sen tekstimuotoisen määritelmän, mutta kun sitten pääsee oikeasti vähän leikisti kokeilemaan, niin sieltä alkaa tulee niitä ideoita. Se on kommunikaatiotyökalu, mutta me saadaan paljon parempaa palautetta siitä kuin tekstimuotoisesta dokkarista.